Kaappas, kappas, tere, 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 tere kaikille. Hei, tänäkin iltana olkaapa linjoilla. 21.30. Livet tulille. Ja ihan jokainen on tervetullut. Enemmän kuin tervetullut. Tutut, tuntemattomat, kylän miehet, kylän naiset, trollit, kaikki. Kaikkia tarvitaan, että saadaan hyvät keskustelut aikaan. Tämähän rimmaa jo nytten. Kansalle viihdettä järjestää Gale ja Gale Gängi. Illalla 21.30. Minäpäs maistelen, kuulkaapas, näin sunnuntaina Trattoria Alfredo Stone Baked Pizzaa. Tarkemmin tonno, elikkä tonni kalaa ilmeisestikin. Pyydetty on, että maistaisin sitä Meat Lovers Pizzaa. Minä otin sen jo. Onneksi katsoin, mitä siinä on. En testaa kebappia nimittäin. No. Mut tämmönen. Alfredo Stone Baked Pizza. Tonno. Tonnikalaa ja mitähän tässä nyt kaikkea onkaan. Otin tosta testipalan. Siinähän se on ja alas huuhtelen sitten kevyt olo, mehu, kivennäisvesi, sitruuna. On muuten herkkua. Herkkua. Joo, mennään maistelemaan. Minäpäs addaan lisään pikkuisen poppiksen chipotlea. Noin. Katsotaan, minkälaisen jysäyksen se antaa tällaiselle tonnolle. Kovin on tonnikalamainen maku, kuten nyt varmaan kuuluukin olla. Se olisi outoa, jos tässä ei tonnikalaa maistuisi. Kyllä mä tonnikalasta tykkään. Pizzassakin. Nää reunat, niin nää on kyllä nyt jotenkin musta vähän tuntuu, että semmosia niinku pullataikinamaisia. Vai oliko mulla sitten liian vähän aikaa tämä uunissa? Sekin voi tietenkin olla. Vähän tuntuu semmoselle, söis pullataikinaa. Mut muuten täytettä on aika mukavasti. Ja tonnikala maistuu. Se kai tässä on pääasia. Kerta on kyse tonno pizzasta. 3/5. Minä palaan syöpöttelemään ja näin ikkäästi. Ja muistakaa, illalla 21.30 LIVE TULILLE.